Sami Lepistön kanssa. Edelleen Lepistön pätevät samat sanat. Hän on ollut itseluottamusta uhkuva tässä ottelussa. Nostaa sinne jälleen maalille. Ja siellä on! Sami Lepistö nostaa kiekon häkkiin! Loistava päätös! Hän rauhoittaa peliä, mutta lyö suoraan siihen sitten Teemu Lapaan. Ja Selänne, mutta ei onnistunut liian vaikeasta paikasta. Joutuu Rystyltä vetämään. Mutta virhe tulee jälleen siinä Patrick O'Sullivanin. Sitten maalin eteen kiekko toimittaa Ville Peltonen. Annahan mennä siitä Saku Koivulle! Ai, mikä maali! Lepistö, Koivu ja Selänne ja mikä maali! Oi. Nyt ovat siellä Salaman kädet paikoillaan. Ja peli on 2-2. Ja millä mahdollisuus tulee Yhdysvallan täysilukuinen hetken kuluttua. Koivu pelaa sinne itse maalin eteen. Työntää väkisin ja kiekkoon maalista! Kiekkoon maalista! Oi. Mikko Koivu vyöryy maalin eteen. Ja sieltä rusikoidaan kiekko häkkiin, kun vain 3.50 on ottanut kolmannen. Sekäli hyvä ratkaisu, että tämä on kuitenkin niin ylivoimaisen vaarinen sekkikolmikko ollut. Loistava katko Suomen alueella. Ja nopeasti palataan Riku Haalille kiekko. Sieltä spurttaa Värinhen toiselta puolta. Ja siellä on!